ei sillä, että sitten on vielä voimia hoitaa sitä. Ja sitten kun on hyvä kuntoinen, niin sitten niihin niin kuin ajatella positiivisesti. Että olihan pelkoa oli sitten, kun mulla oli kädetkin mennyt jossakin vaiheessa silloin, niin kun lapset tehtiin, niin että ottaa näitä huomioon, näitä oireita, että mitä ongelmia voi sitten tulla. Ja sitten niin kyllä mä koen, että se on ihan luonnollinen, kun kuka tahansa äiti pohtii, uskallanko tehdä lasta tai haluanko tehdä lasta. Että kaikilla ei ole sitä tukiverkkoa, joka oli, meillä molemmilla on ollut tosi onni. Niin se, että sitä alkaa liikaa pohtia sitä tukiverkostoa ennen raskauden suunnittelua, niin eihän siitä tule yhtään mitään semmoisestakaan. Kyllä se pitää ensin tulla se oma järki olla siinä mukana sitten, että mitä haluat ja mihinkä järki on vähän liian kova sana. Tai tuntemus on ehkä parempi. Tämä oma tuntemus semmoisen asia, että mitä sitten, kun se lapsi on pieni, miten sä sitten selviät. Että sitä kannattaa vähän miettiä, mutta sitä ei kannata nyt alkaa sitten yöunien asti menettää. Että jos sitä ihan vaan, että kyllä asiat hoituu, niin kyllähän ne sitten jotenkin sutjaantuu. Mutta se, että meillä on ollut se onni vaan, että sitten meillä on ollut se tukiverkosto. Monesti miettii esimerkiksi sellaisia ihmisiä, jotka on muuttanut pariskuntia, jotka on muuttanut etelään, ne on ihan yksin siellä. Niin, kyllä siinä on niin toisella paikkakunnalla, että ei ole tätä tukiverkkoa, niin lakisääteinenhän se on se apu, mutta siihen kannattaa varautua, että se ei nyt tule ihan sormia napsauttamalla. Ei.